Moi! Mehän ollaan nyt kuule niinku täällä Kipparlahdessa, niinku edellisestä videosta varmaan tulikin selville. Ja jäät tuli nyt viime yönä tähän, napsahti sen verran tyyntä ja pakkasti joku 10 astetta. Mut hei, tässä on teille video Kotkan puuvenepuuhista. Hienoja puupaatteja. Tämmönen niinku puuveneen spesiaali tavallaan. Katsokaa se. Nythän meillä on tämmönen hieno puuvene tässä. Ja kohta mennään käymään tuossa puuvenekeskuksessa. Tehdään sit videon pätkä. Nää on kyllä komeita laitteita. Ehkä tää nyt yhdistetään meidän kanavaan sillä tavalla, että tää liittyy niinku merenkulkuun vanhaan asiaan, koska tossa nyt on ollut kaikenlaista pirtuvenettä ja muutakin tietenkin, mutta näähän on komeita. Nimittäin se puuvenekeskus on tuolla. Toi kaareva rakennus, mikä näkyy tossa, tuolla, niin se on. Niin tämä on tehty täällä. Ja tää on siis minä en tiedä purjeveneestä enkä puupaateista niinku mitään. Että siitä niinku lähetään. Mutta oliks tää niinku komposiittirakenne nyt tässä? Joo. Mitä se tarkoittaa se komposiitti? Siellä on välivahvikkeet, vaffeliin välisiä. Joo. Laminaattia molemmilla puolilla. Se tekee sen kantavuuden. Onpa hieno. Joo. Teillä on konekorjaamot ja kaikkia? Korjaatte koneet ja... Joo, huoletaan. Joo. Tuo pohja on sama kuin siis tuolla toisessa. Niin tämä. Muovipohja, mutta sit saa ylöspäin mitä haluaa. Joo. Tämmönen. Ja siinä on koneteho ihan riittävästi. Joo, se on 50 solmua. 50 solmua. Siinä on iso moottori. Ja tuolla on sitten halli. Aina kun sä näyt näissä kuvissa, niin morjes, mä oon Samuli ja Pekka, joo. Mitä nuo on tuolla? Ne on niinku jotain muotteja. Siellä on just ton pohjan muotteja. Niin tuon paa. Pohja vaan kylkien muotteja. Kylkimuotteja. Ja tässä on mastoja. Joo. Ja täällä tehtyjä. Onko ne niinku tää? Ei oo. Ne on just kyllä pintakäsitelty, tuli tuolta toisesta. Sellaista pintakäsittelyä on tehty. Talvisäilytykseen On hieno. keväällä kiinni. Siellä on lisää mastoja. Tuossa on sama pohja kuin siihen kumiveneeseen. Niin tässä tämä. 229 jalkana. Sama 300 komea. Joo. Ja kulkee. Se on vähän alle 54. Siinä on kyllä... Mitä tollanen maksaa tommonen vene? 260 000. 260 000. Tää on ihan uusi. Ne on ihan. Siitä. Numero 1. Numero 1. Red Sky Yachts numero 1. Joo. Gyroskooppi sisällä, mikä vakauttaa. Ai siinä on gyro. Joo, se on. Aika komeata. Se on aika vakaasta. Miten se gyro, mihin asti se riittää? Niin onko se, ei se mitenkään, se vaan pysyy. Se ei vinksaha mitenkään. Se hiffaa siitä peräalusta läpi ajosta kun ajaa, niin sit se ei notku eikä se menee suoraan. Se tietysti, että laiturissa paikallaan, jos se käyt reunalla, niin se ei ole moksiskaan, mutta jos se jäät siihen, niin sit se alkaa vajoa. Niin se jää sitten siihen asentoon niin tavallaan. Niin, joo. Jos se käyt vaan niin kuin silleen, niin se korjaa sen. Mutta se, että jos se jäät pitemmäksi aikaa, niin sittenhän se alkaa vajoa, etteihän se sen. Jääkö se sitten siihen asentoon? Ei, se korjaa sitten. Se korjaa taas kun... Niin joo, just näin joo. Mutta se, että se vakauttaa tuolla näiden käynnissä. Siinä on myös tuommoista muottia. Noin se tulee. Tää on nyt tää veistämön puoli. Täällä on ilmankostuttimet, eli täällä kosteus pidetään. 50% jatkuvasti. Jatkuva, joo. Jatkuva täällä. Ja lämpötilaa pidetään vakaana. Ja... No se ei, joo. Varmaan. Mikä se on? Marlin? Blue Marlin, joo. Blue Marlin. Joo. 12. 12. Tulli huoltaa pöytään kökkiä. Joo. Paljon teillä tulee... Niinpä teettekö te niinku...
Tuleeko teille monta uutta per vuosi? No, onko se vaihtelee? Se vaihtelee ja sitten niin kun koko luokata tänä päivänä, että se on sitten 2 vuotta melkein se menee 30-40 jalkaa. Niin no joo, meneehän siinä aikaa, ei sen joukossa on käsityötä kaikki. valmistautunut. Mistä tää on? Tää on jostain... Ei kun siis tähän pöytä. Tää on pöytä. Ihan Ajat sitä joku paati. Mikä se on? Mikä tää on? Kumma sisäänpäin menevä köli. Tässä vaiheessa vuotta kerkee vielä, kun ei ole vielä muutamat alkanut. Niin Joo, huoltaa kalusta. huoltaa vähän kalusta. Joo. Komiaa. Niin tämä. Joo. Kyllä se on lasin siitä. Mä en ole ikinä nähnyt näin pientä Chris Craftia. Tänään on kaikki kuntoisia. Tuossa on kyllä yksi haen. Muuten on kuntoisia tässä. Tässä tilassa. Kyllä. Se on tuolla ylhäällä talvisäilytystilat ne häkkeihin ja asiakkaiden tavarapereiksi. Niin menee tonne. Niin tää on jännä, kun tää on tämmönen kaari tää halli. Joo. Tässä kuivataan purjeet, että tuossa on vielä Joo. niin kun saadaan tavarat sit ylös. Aivan. Ylös kuivamaan. Niin tällä voi nykäistä tonne ylös. Joo. Tää on niinkö... Se on Allon tekemä purjekanaatti. Mä pääsuunnittelijan Allan Savolaisen työnäytön. Tää on söpö. Sympaattinen työnäytö, joo. Siis se on ihan toimiva kanootti. Kyllä. Se on kuin karkki. Tästä nyt katsotte sitten mallia tästä lattiasta, kun teette jotain autotalleen. Niin tälleen kalaruotoon pystyy. Pystyy, joo, se on vissi. Mitä se on 2 kertaa 6 toi? Joo. Eli tää on nyt sit konesali tämä. Täällä on puutavarat tuolla hyllyssä tossa noin ja tuolla on levytavaraa ja täältähän tossa on sirkla. Vannessahan löytyy tosta. Tossa on höylä. Toinen höylä. Täällä on pintakäsittelyä meneillään tässä. On tuolla blogipyöriä, tommosia hienoa käsityötä. Näistä menemme eteenpäin. Mikä tää on? CNC. Ja sillä saa puuosia tehdä. Aika komeeta. Kaariin, mitä nähtiin ne kaarat, niin Joo. niin kun ne kaarat on tän kaa. Joo. Tää on 3D asti olisi, mutta taas ei saatu. Siis mä en oo ikinä nähnyt puu CNCtä. No se on muovi ja se alumiini menee kanssa tän kaa. Monta näitä on Suomessa? Ei haavistustakaan. Ei varmaan kauhean monta. Tosta. Ja tossa on kone. Tuolta jostain se on tullut. No niin, tietenkin joo. Aivan. Tässä on nyt oltiin tyhjää täynnä, kaikki ne mastot äsken, ne oli täällä Joo. pintakäsittelyssä, kun tää on muutama. Tää on kuin maalaamo tavallaan tai tämmönen. Joo. Täällä on ilmanvaihtolaitteet maalihommia varten ja valot seinillä ja niinpä. Tässä tähän mahtuu aika isokin. Joo. On hyvät lenkit tuolla katossa. 700 kuutioa. Kun tää on ihan niin sandwich-rakenne, mikä tää on vaan tila. Joo. Niin se on 50-70. Joo. Se on sama. Joo. Metallirunko niin tehty, niin se on Joo. nää pahvit kiinni. Tai tuossa on 70 seinässä ja 100 katossa. Eristetty niitä metallit. Ja tän saa sitten lämpöiseksi. Tai sitten kun tän saa... Joo. Saa niinku... Nyt oli vaan koko seinät auki tosta. Tuolla oli se vene, että tää on pyörähtänyt sillä. Joo, niin mä näin äsken. Sieltä vaan pyöräytetään sitten. Että toi just mikä tuli tuohon toi Ingeri, niin se otetaan tänään ylös ja se tulee tähän tilaan, että tää siivotaan. Just näin. Joo. Tuossa on aika komiaa puurakennetta. Aurora. Tuommoinen. Sitten täällä on tämmönen Helmi-niminen, tuossa tuo isompi. Ja tässä on tämmönen
Tää on hieman iäkkäämpi jo. Tossa on kanssa komia. Joo. Tämmöstä. Ja tässähän tosiaan tää telakka. Siinä on tommonen lukki, millä nostellaan ylös paatteja. Ja juuri tää, minkä lähtö äsken kuvattiin, niin tuli tähän kohtaan. Ja mehän ollaan nyt niinku Kotkassa. Ja sit hei, kanavamaininta. Jos jotain kiinnostaa sisävesillä hinaushommat, tukkien uittamista tai uittamista vaan proomulla-ajelua, niin tässä on teille tämmönen kanava Sinbad the Sailor. Ja tuottaa YouTubeen tuollaista matskua hänen hommistaan, niin käykää kattoo.